Haluatko nauttia päivittäisen lämpimän aterian entistä helpommin? Et ehkä tule syöneeksi riittävän monipuolisesti joka päivä. Menumat ateriapalvelu on helppo ja miellyttävä ratkaisu. Voit asua itsenäisesti omassa kodissasi ilman, että omaistasi tarvitsisi olla sinusta huolissaan. Menumatin avulla voit valita itse mitä syöt ja mihin aikaan syöt. Se on helpoin tapa herkutella. Ravintola omassa kodissasi. Aterian valmistaminen on aloitettu. Ilmoitan teille, kun se on valmis.